Tervetuloa Viasatin ohjelmakirjastoon, joka lataa suosituimmat elokuvat ja TV-ohjelmat internetistä Viasat Digiboxille. Tätä varten Viasat-boksin täytyy olla kytkettynä internettiin joko langattomasti tai verkkokaapelilla. Viasatin ohjelmakirjastossa on tarjolla valtava määrä elokuvia ja TV-sarjoja, joita voit katsoa juuri silloin, kun sinulle sopii. Kokonainen viihdemaailma yhdellä napin painalluksella. Viasat-ohjelmakirjaston käyttäminen on helppoa. Paina vain kaukosäätimen VOD-näppäintä, niin ruutuun ilmestyy päävalikko. Liiku valikossa oikealle ja vasemmalle nuolinäppäinten avulla. Valitse kategoria painamalla OK. Tekisikö mielesi katsoa elokuvia? Viasat Filmin tilaajana voit valita ilmaiseksi minkä tahansa Viasat Film-osion yli 500 elokuvasta. Valitse haluamasi elokuva ja paina OK-näppäintä, niin lataus alkaa. Jos sinulla on erittäin nopea internetyhteys, voit ruveta katsomaan elokuvaa melkein heti. Hitaamalla yhteydellä se saattaa viedä vähän pidempään. Ruutuun tulee ilmoitus, kun lataus on valmis. Katso elokuva heti painamalla OK-näppäintä tai myöhemmin kalenterista, jonne elokuva tallentuu automaattisesti. It's just so amazing. Etkö ole Viasat Filmin tilaaja, mutta haluaisit silti katsoa elokuvan? Vuokraamosta voit vuokrata lukuisia tuoreita menestysleffoja SD-nä, HD-nä ja 3D-nä. Vuokraamoa varten on nyt oma ostopin-koodi, jonka voit aktivoida asetuksista. Kerromme lisää pin-koodeista kohta. Vuokraamon ostokset lisätään normaaliin laskuun. Ready, break. Okay. Jäikö lempisarja katsomatta? Play-kanavat-osiossa voit katsoa TV-pakettiisi sisältyvien kanavien ohjelmia aivan ilmaiseksi. Viaplay-osio vastaa Viaplayn online-palvelua. Siellä on valtava valikoima ilmaisia elokuvia ja TV-sarjoja ilman häiritseviä mainoksia. Katsoaksesi näitä elokuvia tulee tilaukseesi sisältyä Viasat Film-kanavat. That's what I'm talking about. Muut-osiossa voit kuunnella radiokanavia ja etsiä pay-per-view-sisältöä, kun taas TV-opaskategoriasta pääset normaaliin ohjelmaoppaaseen. Boom. Kaikki ladatut elokuvat ja sarjat tallentuvat automaattisesti kalenteriin. Latauksen voi keskeyttää tai perua kalenterissa käyttämällä kaukosäätimen värillisiä näppäimiä. Jos lataat samalla kertaa enemmän kuin yhden ohjelman, voit vaihtaa latausten järjestystä mielesi mukaan. Voit myös poistaa ohjelmia kalenterista, tehdäksesi tilaa uusille latauksille. Ohjelma on tallennettuna kalenteriin niin kauan kuin Viasatilla on oikeudet ohjelman esittämiseen. Vuokraelokuvat poistetaan 24 tunnin päästä katselun aloittamisesta. Tänä aikana elokuvan voi katsoa niin monta kertaa kuin haluaa. Any questions? Päävalikossa on myös asetukset-osio. Ikärajattu valinnan alla voi määrittää yleisen PIN-koodin sekä erillisen PIN-koodin ostoksia varten. Jos haluat määrittää yleisen PIN-koodin, mene ikärajattu kohtaan oletuskoodilla 0000. Valitse Vaihda koodi ruutuun tulevien yksinkertaisten ohjeiden avulla. Jos haluat määrittää PIN-koodin ostoksia varten, mene kohtaan Muuta ostopin ja seuraa ohjeita. Kanavan lukituskohdassa voit rajoittaa tiettyjen TV-kanavien näkymistä. Ja ohjausasetuksissa voit määrittää ikä- ja hintarajoituksia. Jos boksisi on kytketty HD-televisioon HDMI-kaapelilla, voit hyödyntää myös laajaa HD-valikoimaanne. HD-elokuvan lataaminen kestää kauemmin kuin normaalin elokuvan, mutta teräväpiirtokuvaa kannattaa odottaa. Jos haluat helpottaa selaamista, paina vihreää näppäintä. Voit vaihtaa ohjelmalistan aakkosjärjestyksen, päiväyksen tai katsotuimpien ohjelmien mukaiseksi. Punaista näppäintä painamalla voit hakea tietynlaisia ohjelmia
ja keltaista näppäintä painamalla voit hakea tiettyä näyttelijää tai ohjaajaa. Jos sinulla on kysyttävää tai ongelmia, ota yhteyttä Viasatin asiakaspalveluun. When do we start? Tiesitkö, että Viaplay Online-palvelu sisältyy täysin veloituksetta Viasat-tilaukseesi? Täten voit katsoa upean kattauksen viihdettä myös Smart TV:llä, tietokoneella, tabletilla, kännykällä, pelikonsolilla sekä Chromecastilla. Mene osoitteeseen www.viasat.fi kautta Viaplay ja lue lisää Viaplay-palvelusta Viasatin asiakkaille. Viasat-ohjelmakirjasto. Viihdemaailma yhdellä napin painalluksella.